Nyt on aktiivisen ikääntymisen ja sukupolvien välisen solidaarisuuden teemavuosi. Olen aika mies, olen jo 65-vuotias. Minä olen myös 65-vuotias. Menetkö vanhain kotiin? Ei, en ehdi. Pois alta äidin kakarat. Menin jumppaamaan ja sitten disko ja illalla baariin. Täältä tullaan. Tässä iässä alkaa jo kaivata rauhaa ja hiljaisuutta. Taas nuo mummelit tulee Viron matkalta. Ja illalla baariin. Nois nykyajan nuorista ei oo mihinkään. Ne joutuvat siivaat eläkkeelle. Mä ajattelin lähteä baariin ja yökerhoon. Mitä sä illalla teet? Mä en mihinkään baariin mene, kun minä aamulla menen pilkille. Sitten pitää lentää Tukholmaan. Lenkilläkin pitää käydä. En näistä nykyajan nuorista mihinkään. Voi ei. En ole vielä vanha, olen vasta 90. Mikä matokerho siinä on? Alta pois. Täältä tullaan. Mä menen auttaa poikaa. Ei osaa mitään. Aina täytyy auttaa. Pojalla on vaikea ikä. 70 vasta. Täältä tullaan, Viro. Täältä tullaan Tsumba. Ja illalla baariin. Voi saada äidin kakarat.